tekemään postissa sinne on ne hopparit ja lippikset tullut ja näin. Ja tota, joo, eli siinä on nyt tuo valkoinen malli käpistä. No mikä vitus näppi se onkaan. Ja, tota, ja tuossa on musta. Siinä on musta vaan malli. Hopparissa on tässä eessä. Pottukoira. Pottukoira K18 ja hihasalukko, se on 5x5. Hihasalukko. YouTube.com pottukoira. Hei hei. Snappipäppi, mulla on päässä snappipäppi. Hää. Mulla on snappipäppi. Kun tuossa joka päivä kysyttää multa, että onko milloinkaan tullut radio ja näin, niin tota sekin kun on videolla selvitetty, että milloinko se tullut, niin minä en tiennyt, että millä persereijällä niitä videoita sitten katsotaan, kun se pitää silti siitä huolimatta kysyä. Tai no, sanotaan, että vaikka minä ilmoittaisin sen videolla sinä päivänä, kun se sattuu olemaan, ja tuota, Facebookissa ei ties missä, niin silti sitä tullut on kysymys, että milloinko, onko tänään radio ja näin. Niin muistakkeen sitten, radio on ensi kerran kesäkuussa. Radio on muuten kesäkuussa ensi kerran, muistakkeen. Se on kesäkuussa muuten ensi kerran radio. Tulee muuten mieleen semmonen, että se on ensi kuussa, kesäkuussa seuraava kerran radio. Nyt tuli muuten semmonen mieleen, että radio on kesäkuussa ensi kerran. Ajattelin semmosen ilmoittaa tässä, että radio kesäkuussa seuraavan kerran. Semmonen tuli mieleen, että radiota on kesäkuussa ensi kerran. Siellä se vaan olvi porskuttaa. Siellä se vaan olvi. Olvi porskuttaa. Sieltä sitä kuule vesien ääreltä. Tuolta vesien ääreltä sitä tullut. En tiedä, onko muistanut sanoa, mutta potturadio on sitten kesäkuussa. Muistinkohan minä sanoa sen, mutta että potturadio on kesäkuussa seuraavan kerran. Potturadio on sitten kesäkuussa seuraavan kerran. En tiedä, onko muistanut sanoa. Pitää aina muistaa mainita niitä. Muuten, nyt tuli mieleen, kyllä potturadio on kesäkuussa ensi kerran. En tiedä, onko muistanut sanoa vielä. Pillua minä nuolen, pillua minä nuolen, kyrvellä pillua vuolen. Yttirrytti, pillua minä nuolen, kyrvellä pillua vuolen. Mitähän muuta pottukara tuota voisi kehitellä? Noita pottukara kortonkeja voisi kansa kehittää ja naisille pottukara pikkuhosia voisi kehittää. Sitten voi ottaa semmoisia mainoskuvia, kun minä jollekin naisille puen ne pikkuhosit ja laikkaa semmoinen kuva, missä minä olen laittamassa niinku. Mitä housia ja laikkaa katoa sinne hammeen sinne alle. Jeppä, vaikka minun kieli siinä samalla vähän lipaa, se on pimpasta. Nykypäivänä niin haakuttaa noita. Nykypäivänä minä huomannut, että noita mustalaisiakin niin haakuttaa hirveästi romaaneita, niin tuota. Minä olen niitä pienestä pitkään tuntenut. Naapurissa on asunut näitä romaaneja ja näin. Ja sitten kun niissä on luonnostaan jo lahjakkaita, niin niissä olisi niin paljon. Romaaneissa niin olisi jo, niissä on luonnostaan monia, niin niissä on lahjakkaita urheilijoita, nyrkkeily ja muuhun, niin lahjakasta porukkaa ja yleisurheilu. Kaveri kertoi kerran, niin se on ollut tuota Sankkurilla, kun on ollut paikalliset yleisurheilukisat, ja sillä on paikallinen on tämä yleisurheiluseura Islamin Visa, niin 100 metrin juoksu on ollut, niin tuota. Siellä on Visan kuule kaverit, niin nappas nuo Visan kaverit on ollut siellä ollut piikkarit jalassa ja kaikki välineet ja jutut ja tota siellä venytelleet ja olleet, niin romaanipoika on tullut siihen juoksemaan, niin siellä on ollut nappaskengät jalassa ja suorat housut ja kaaluspaita, villatakin on vaan heittänyt pois ja tota ne on vähän naareskellutkin siinä, niin se on se koko yleisurheiluporukka jäänyt kuin tikkupaskaan, kun se on se, tuota, se romaanipoika lähtenyt juoksemaan. Ne on kaikki jäänyt sinne viivalle suurin piirtein seisomaan. Ja ne on pyytänytkin sitä silloin niin juoksemaan tuota, niin
liittymään siihen seuraan, mutta ei se ollut lähtenyt. Ainut mikä siinä on, niin ne on laiska ja reennomma. Ne olisi jaksas panostaa monikin tuommoinen mustalainen, niin niissä on niin paljon lahjakkaita urheilijoita. Ja minusta romaanit, niin ne pukkeutukin sen tyylikkäämpää pukkeutumista ei ole kuin romaanilla. Aina on kuule kaaluspaijat ja suorat housut ja nappaskengät. Voisi itsekin ruveta pukkeutumaan aina niin. Aina on silitetty kaikkia hienosti, niin eihän sen tyylikkäämpää pukkeutumistyyliä ole ennen. Ne on niinku mafian miehiä, kun ne luukkautuu. Tuolla Mersulla ajavat ja mustat kaikki vuotteet ja nämä. Niin. Ja ketkä niitä arvostellut, niin eivätpä taida mennä pännuammoon sanomaan. Pitäisiköhän koettu jossain vaiheessa sitä frisbeegolfia? Täällä Islannissakin on frisbeegolfirataa tuolla palousvuorilla, niin pitäisiköhän testata sitä joskus. Siinä ei haettu vaikka hermokkipalla, niin sitä saa sitä läpyskätä heitellä sillä kyllä pitkin mehtiä, jos haluaa. Vittu! Nakkeli sitä läpyskätä sillä vittu pitkin mehtiä saatana ja juoksi. No eihän se ihan hyvää. Niinhän sitä tulisi kuntoilua lisseen vaan. Sehän on halapa harrastus. Sehän tarvii kun se hommata semmonen frisbee, mikä vittu lätyskä se onkaan. Ja sitä viskellä. Kultaa! Kulta kiireni! Nyt nussitaan! Kulta, nyt kiireni! Nyt vauhtia! Muna seisoo jo! Veropillu on pimperopillu, pallit ja kaloni alla killu, surina sieluni rauhoittaa on pillu. Thank you.